onko järkeä vai ei, ei ole järkeä. Tällä on hyöty pleetunut. Ettes tässä. Mikä laukku tuossa? En tiedä. Tuo naisen kato tuossa, tuo koiran kato. Lapsi, kun täällä Pilari on täällä! Pilari on paras! Marissa menee! Thank you.
Pitäisikö mun mennä videossa niitä tuohon? Sanokas sinu. Joo, se on se Kuopio TV-auton jälkeen. Mm. Hei, punainen panteri, hei jatkii.
aika pitkä etäkö. Niin. Siitä lähti autosta jo mukaan.